Naisten kolmiloikassa kärjen järjestys ja hyppyjärjestys on muutettu. Mäkelä johtaa kolmannella 14.19. Silloin sallituissa olosuhteissa 1,9 myötäistä takana. Sarja on tasainen ja hyvä. Odotellaan vielä sitä paukkua ja 14.32 rajan rikkomista. Ja siitä ne loikat ja pitkälle menee. Nyt on lähellä, mikä on tuulilukema 1,4 ja valkoista näkyviin. Nyt jännätään Kristiina Mäkelän 14.32 on se olympiaraja ja Mäkelä on sitä koko kauden jahdannut. Hyvät loikat. 14.41 ja jalka on täydellisesti lankulla. Kristiina Mäkelä rikkoo sen olympiarajan, tekee ennätyksensä, hyppää jopa pidemmälle kuin halliennätys. 14.39 ja ne valtaiset paineet purkautuvat hänen harteiltaan. Olemus kertoo kaiken. Olympiaraja on rikottu, uusi ennätys on tehty ja kuortaneella ponnistus täydellisesti kohdalleen. Valmentaja Tuomas Sallinen saa siinä myöskin työlleen upean kruunun ja palkinnon. Suomella on 2 olympiakisojen kolmiloikkaajaa. Naisten puolella Senni Salminen on saanut seuraajan Kristiina Mäkelä 14.41. Tämä on sykähdyttävä hetki tähän kuortaneen iltapäivään, hienoon yleisurheilutapahtumaan, ja lisää on tulossa. Isoja asioita näkee kyllä, kuinka suuri paine nyt purkautuu Kristiinalta ja voi olla, että lopettaa kyllä kilpailun tähän, että iso asia. Siinä se on, voittohyppy tähän kilpailuun ja olympiapaikka. Hypyt on tältä päivältä nähty.